Nauratti ja melkein itketti yhtä aikaa. Kyllä siinä vähän taisi tukkakin nousta ylös. Kyllä pelotti. Moi. Moi. Mä oon Miikka Anttila. Mä ohjeistan sut tän erikoiskokeen läpi. Onks tässä semmonen? Okei. 3, 2, 1. Aja. Kädet rattiin vaan. Ei auto pysy muuten tiellä. Mut kääntyy jo nypyltä oikealle. Käännä vaan rattia. Niin nypyltä lähtee meneen oikealle ja vasen menee melkein täyttä. Tuossa on taas noita sisällä noita sinisiä tynnyreitä. Oikee. Hyvä. Saa mennä täyttä nyt vielä. Oi ihana, siis ihan niinku tuli sellainen oikein, mitä mä sanoisin, lämmin olo. Mä tunsin itseni ihan 20-vuotiaaksi. Miika Anttila tulee istua viereen, täysissä tamineissa. Mä oon aina halunnut itse asiassa ajaa rallia, kokeilla. Niin toihan oli niinku lähinnä mitä pääsee ikinä. Tosi makea. No, eikö se nyt näkyy, että se tuntuu?